Ja moi! Mikä tyyppi siellä? Kuka se siellä nakertaa vähän kukaan? Se pätkä. Kasku. Niin. Se on kasku. Ei, Pede, ei. Pitäkö jumissa? Vuorotellen molemmat nuori. Ei vielä kanna oikein jalat vauhdissa. Nyt pätkis lähti raahaamaan koko telttaa mukana. Ei, Spede! Hetki, sä voisi vähän käydä syömässä jalkkäriä. Ei se äiti Anna enää, niin voi että noin uudet vannat nyt tutittaa. Itse ne häiritsee. Siis pätkisen ja pantahomma ei mene. Mitä se panta tuntuu? Ei, Pede, lopeta. Ei saa. Tässä on äiti ja tässä näin pientä. Joo, se on venyttänyt oikein pitkästi. Puun piti raaputtaa, kun panna kutittaa häiritsee, niin itse näin, itse. Ja hei pätkä. Moi pätkis, moi. Moi moi, pätkis. Pätkä on hyvin, mitä mamma. Mm-hmm.